Joo, siinä tuli nyt ostettua pari puhelinta. Samsung Galaxy S3 4G. Otettiin nyt sitten, siinä on emännälle toinen, niin ei tule paha mieli. Sen näköinen on se Galaxy ja sehän on jo selvästi isompi kuin tuo Trendi, että tässä on 4,8 tuuman näyttö ja Trendissä on 4 tuuma. Tässä suurin piirtein samanlaisia nämä näkken kaikki on käyttänyt nämä Samsungin puhelimet, mutta kyllä tästä heti huomaan, että tästä puhelin tämä on paljon liukkaampi nyt. Liukkaampi käyttö kuin tuo Trendi, että no niin, posti ja tuommoinen paketti on tullut. Tuommoinen paketti on tullut sieltä ja nuuskaa. Kaliber 5. Mikä? Julesnuus. Onko tämä niinku joulunuuskko? Ilmeisesti. Offroadilta. Kaliberiä. Kaliberiä. Ei oo pruuna sulle. Kaliberi. Muumi pappa on lähettänyt, niin lukkoo tiellä. Vittulasta. Vai että Vittulasta on muumi pappa lähettänyt nuusko. Tätä nuuskoa on kyllä nyt kunnolla, kun on se 1000 pussin sankko tuolla ja sitten tuli nämä vielä. Ja toinen kirje. Haisee haaskapottu. Sulla on hieno Mercedes. Videota tulee tuitettua YouTubesta, koska ne on ihan pinsaluorasta ja sehän on hyvä juttu. Mä en ala tässä nyt enempää ylistyssanoja kirjoittele, kun oikeastaan tarkoituksena on vaan pommata tarroja. Ja sen voisiko saada sellaisia. Mitä ei kirjoita, en osaa kirjoittaa, parin pornoa tulee. Terveisin Jartsa. No niin Jartsa. Tästä lähtee sitten Jartsalle. Jartsalle laitetaan tuosta 3 tarroa tulemaan. Nimmarien kansani. Se mitä Jartsa on nyt vielä laittanut, niin minä en pysty vielä näyttämään. Koska teillä on pornolehti. Edellisellä videolla, kun minä sanoin, että on Ruotsissa asunut, niin jotkut ihmettelivät, että olen siellä asunut. Oonhan minä siellä asunut. Lapsuuden käytännössä kokonaan ja Olofströmissä asui lapsuuden ja tuota sitten Stuforsissa on asunut Värmlandissa. Eli se on just siinä, Filipstadi on siinä ja Karlskoga ja Karlstadi ja tämmösiä paikkoja on siinä lähellä ja tuota siellä on käynyt myös kouluja ja näin pois. Ja on asunut aikuisjällekin tuossa Ruotsissa. 2000, olisiko se 2003 ollut vai 2? 3 kuukautta kävin olemassa siellä. 3 kuukautta olin 2003-2002 siellä töissä ja metään raivas hommissa oli Ruotsissa ja onhan minä 10 vuotta siellä yhteensä ainakin ollut Ruotsin puolella käynyt ja näin poispäin. Tääkkihän sanoi, että puhun ruotsia. Onhan minä yhdellä videolla ruotsia puhunut, mutta men frågan är ju varför skulle jag prata svenska för jag bor i Finland. Men jag vet inte, förstår ni vad jag säger? Om du vill knulla bra brudar, då måste du gå i Sverige. Så är det. Fattar ni för fan? Jag tror att ni fattar ingenting för helvete. Nyt kääntää mitä minä puhuin. Katsotaanpas ketkä osaa kääntää. Ketkä tietää mitä minä tuossa nyt juttelin. Tuosta ruotsia. Ruotsia haluaa sitten kuulla, niin kieltäkkipäs nyt sitten. Tämmönen tässä ainakin hyvästi tässä puhelimessa, niin jos tuossa nyt olisi vaikka pillun kuvaa, niin siellä sopii ne screenshotin otettua näin, kun tekee vaan. Käällä vaan pyyhkässä, niin No vittu sitä nyt. Ja se otti siitä nyt screenshotin.
Voit ottaa kuvia puhekomennoilla, kuten Smile, Seize, Capture ja Shoot. Otettapa kuvaa ja sanottaa nyt, että Capture. Capture. No vittu. Capture. Suut. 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 No ei tämä kyllä mitään ota, saatana. Capture. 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 Mitenkä se nyt lausuttaa? Vittu. Capture. Capture. Shoot. Capture. Capture. Perkele. Mä ei se nyt onnistu, otetaan tuosta noin. Tuosta kun ottaa noin, niin vaan niin on kaikista helppo, että tämä kuva ottu. Eihän tämä puhu, että ymmärrän vittu. Mutta eipä tässä muuta. Kiitoksia Nuuskan ja pornolähen lähettäjälle ja se on ciao.